moi! Tänään me kuvattais slimea silmät kiinni. Joo, eikä tässä muuta. Mennään tarvikkeisiin. Okei, eli formiliin, vettä. Jos haluu slimeissa säästää liimaa, niin tarvii 2 kuppia, 2 sekoitusvälinettä ja tietenkin läpinäkyvää liimaa. Okei, no laitetaan huivit päähän. Me aloitetaan tietenkin liimalla. Se on tää Tää se isompi. Joo. Joo, se on hyvä. Eli sit tässä on nää 2 korttia, jota mä en sais koskaan. Ja toista mä. Ui, mä sain sen! Silleen tuohon ääneen. Verran. Keittäkää ne. Varmaan. Laittaa sitten vettä. Tiedä paljon mä laitoin liimaa, niin mä en tiedä. Laita. Missä se kuppi on? Onko se nyt hyvä? Jostain. Se on, oota, missä mä Se on täällä tuolla vai päin. tässä. Se on tässä keskellä tai sun vieressä. Löysit sä sen toisen kupin? Tossa. Se on tässä. Mä yritin etsiä formia. Ota se formilla. Yritetään, otetaan tuolla lusikaa. Eli voit sä pitää tää kuppia? Se vähän. Mä menen ettei vaan. Tämä on iso formilla. Siinä. Missä se on? Ota. Aseta. Ei sä laitat liikaa. Tai no Ei, mä en. tiedätkö missä se isompi kuppi on? Tässä jos se on sitä slimea. Missä se iso kuppi on? Toivottavasti sitä. This is a homage beat. Ongelma. Onks sulla se liima? On, mä koko ajan puhun. Tässä yritän säätää, mä en saa tää auki. Okei, nyt mä tarvitsen vähän sitä korttia. Käs pakku vääntää. Missä sä oot ne? Tää varmaan oikein. Jumpe! Oi. Ei me saa täällä yhtään. Se on ihan piripinta varmaan. Eikö nytkö ne ei olekaan? Hassulta. Uskottelet sä sitä slimea? Ei slimaa tässä maassa jotain. Hei, tää alkoi aktivoitumaan. Alko. Avataan silmät. Se on valmis. Ei tartu enää. Avataan silmät. Oh my Aktivoitu. Oh my god, sit tuli tommoista lödöä. Kokeile sä. On tällaista. Tää on ihan tämmöstä clear, meidän clear slime. Muistakaa jättää peukku tai alapeukku ihan siitä riippuen mitä olette mieltä. Ja mä tiedän, että ja muistakaa tilata kanava. Mut joo, anyway. Moikka!